No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tästä maalaamisesta ja siitä, että minkälaisia ongelmia mulla on ollut tämän suhteen. Lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että vuoden alussa no maalaukset, mitä mä tein, niin oli aika pimeitä ja aika synkkiä ja sit niinku, niissä oli aika paljon terää ja sit niinku, se oli ylipäätänsä se teema, niinku, tarkka ja sille terävä. Ja sit niinku synkkä ja sit niinku saatanan pimeä ja sit niinku sille, että niissä oli semmonen niinku energia takana, niissä ei ollut ainakaan mitään niinku semmoista hirveä semmoista niinku positiivista energiaa takana, ja mä tykkään näistä töistä, niinku mä tykkään niistä, mutta sitten tuossa oli semmoinen jonkunlainen seasoni, että mulla oli vähän parempi, vähän positiivisempi olo. No siinä vaiheessa syntyi niin kuin pari hyvää kangasta kanssa, jossa oli enemmän positiivista energiaa. Siinä vaiheessa mä, jos mä muistelen niitä kahta työtä, niin mä en käyttänyt mustaa enkä punaista hirveästi. Et mä käytin aika vähän mustaa ja punaista niissä töissä. Että se oli semmoinen määrittävä tekijä niissä. Sitten ihan viime aikoina niin mä oon tehnyt jotain töitä, jotka on ollut niinku semmosia, että mä oon maalannut niitä yhdessä sessiossa niin pitkälle, että ne värit on ruvennut menee vähän niinku, tiettäkö, niistä on hävinnyt intensiteettiä aika paljon. Mä en ihan hirveästi kuitenkaan välittänyt näistä töistä just sit sen takia, että ne ei ole niin intensiivisiä. Mutta toisessa, mitä mä tein, niin oli jotain hyvää. Tai molemmissa oli jotain hyvää. Ja näin. Eli nää on niinku ollut niitä juttuja, mitä tässä on tullut tässä vaiheessa niinku tavallaan vastaan. Sitten ihan viime aikoina niin mä oon niinku tehnyt maalannut silleen, että mulla ei ollut mitään musaa taustalla, että mä oon yrittänyt vaan keskittyä siihen mun niinku niihin fiiliksiin ja silleen. Ja tämän lisäksi mä aina näissä väleissä sit niinku, kun mä oon tehnyt näitä mun omia töitä, niin sit mä oon niinku maalannut, no ihan niinku tässä viime aikoina mä oon yrittänyt maalata ihmistä. No se on ollut aika vaikeeta, mutta ja se on ollut sellaista, että mä niinku näen, että no okei, että tää ei oo niinku tuu olemaan mulle se niinku se pääasiallinen juttu ehkä ikinä, että en mä niinku välitä tästä niin hirveästi. Ja sitten mä oon kanssa jonkun verran yrittänyt kanssa niinku maisemia niinku maalata, mut sit siinä on se, että suuri osa maisemista, joita mä oon niinku löytänyt, niin on niinku värimaailmaltaan sellaisia, että mä en pidä niistä. Koska luonnossa on niin paljon vihreät ja sinistä, mä en hirveästi välitä näistä väreistä silleen kuitenkaan, että mä tykkään maisemista, joissa on jonkun verran sellaista niin kuin, tiedätkö, oranssia viittavaa tai jotain niin kuin kiveä, hiekkakiveä tai jotain semmoista niin kuin, että mä varmaan tykkäisin sellaisista maisemista, jotka on enemmän niin kuin tuolla, tiedättekö, niinku Lähi-Itä, Australia, tämmösiä maita. Ja semmosia, missä on mielenkiintoisimpia värejä. Siis mä niinku, mulla on ollut semmonen iso semmonen video, josta mä oon poiminut kaikenlaisia maisemia, niin mä en oikein tykännyt niistä, ja sit mä en niinku suomalaisista maisemista, niin mä en niinku näe niinku täällä semmosia siistejä juttuja. Mä oon piirtänyt näitä sit niinku kuitenkin. Ja mä oon piirtänyt viime aikoina hanakasti yhtä saa. Mulla on tämmönen tapa tullut, että mä oon niinku piirtänyt aina samaa juttua vittu 1000 kertaa uudestaan. Ja sitten mä oon vaan jossain vaiheessa jättänyt sen ja sit valinnut jotain uutta. Et mä oon niinku ruvennut piirtää tällä tyylillä, että mun ei tarvi miettiä yhtään sitä niinku sitä aihetta siinä. Ja se on, mä oon huomannut, että se on sitten niinku jeesannut mua tietyllä tapaa abstraktioiden tekemisessä silleen, että niistä on tullut silleen parempia semmoisilta niinku, sanotaan, no abstraktioissa on vaikea saada mitään semmoista tietynlaista formia aikaiseksi, että ne näyttäisi jotenkin sieltä, että siinä on joku semmoinen palikka, jossa olisi jotain muotoa, kun sit se ei enää periaatteessa ole abstraktio, mutta joka tapauksessa, että
Että niissä on kuitenkin tullut semmoista, ehkä semmoista parempaa rytmiä tämän ansiosta. Ja tälle, niin kuin jos sanotaan, että mikä mun onnistumisprosentti tänä vuonna on ollut, kun mä oon noita kankaita tosta niin kuin ladannut yhteen paikkaan esille. Ja silloin niin sitten mulla on esillä näitä mun parhaita tässä, niin mikä mun onnistumisprosentti tänä vuonna on ollut, niin sanotaan, että noissa kankaissa on varmaan ollut silleen niinku, en mä tiedä olisiko se 50 ehkä, no, se on aika hyvä silleen loppujen lopuksi. Ja sit kun mä oon tehnyt vesiväripaperille vähän erilaisia juttuja, niin sanotaan, että niissä onnistumisprosentti on ollut ehkä 10%. Että niitä mä oon vaan tehnyt silleen. Ja sit on tullut pari maisemaa, jotka on mun mielestä ollut ihan hyviä. Ja sitten noista isoista kankaista, noista kaikkeista isoimmista, mitä mulla on, niin mulla ei oikeastaan kuin kaksi sellaista, jotka on mun mielestä oikeasti onnistuneita. Että kun mä astin niitä semmosia kuuden läjiin, niin siinä on niinku, niistä vaan, niin sanotaan, että niistä on kummastakin läjistä vaan kaksi periaatteessa tosi onnistunutta. Mun mielestä se on vähän harmi. Se on vähän harmi silleen, mutta katsotaan mitä mä noihin vielä. Kyllä mä niinku yritän aina niinku salvagea niistä jotain. Niinku, että yksikin niinku maalaus oli sellainen tota, se oli se paska vähän kyllä maalaus, niin se, että mä joku päivä vitu raivoissani vaan maalasin siihen sen, ne sellaiset jännät viivat, joista sitten mä sain aikaiseksi sen lopputuloksen, niin tykkään siitä maalauksesta tosi paljon. Mä tiedän, että kukaan ei luultavasti tule sitä multa ikinä ostaa. Ja ylipäätänsä mun niin kuin maalaamisessa mä huomaan sen, että mun varhaat työt tulee silloin, kun mulla on huono olo. Niin kuin, no, tietyn pisteen jälkeen, jos mulla on liian huono olo, niin ei se silloin välttämättä onnistu, mutta ne parhaat työt tulee kuitenkin silloin, kun mulla on tietyllä tapaa huono olo. Tai sitten kun mulla on tosi hyvä olo. Et se niinku, on vähän semmonen, että silloin kun on ihan silloin jos on ihan semihyvä, niin ei onnistu. Sitten jos on ihan vitu hyvä, niin onnistuu. Ja sitten jos on semmonen semihuono, niin onnistuu. Mä en tiedä mistä tää johtuu, mutta sit kun on niinku ihan mega huono olo, niin sit yleensä ei onnistu. Ja tällä, mutta mä oon yrittänyt nyt tossa niinku abstraktioiden maalaamisessa niin keskittyä niinku tavallaan vaan itteeni esille, ja siinä kun mä oon sitä tehnyt, niin se on ollut niinku sisäisen kokemuksen aika mielenkiintoista. Mä en tiedä kuinka paljon niistä välittyy noista mun uusista, mitä niinku katsojalle musta tuntuu, että se on vaikea välttämättä sanoa, mutta näin, eli nämä on ollut niinku niitä mun vaikeuksia tavallaan tässä, eli just se, että mulla on ollut semmoinen olo, josta olisi vaikea ammentaa mitä hyvää. Ja se on ollut vähän niinku se probleema niinku tässä vaiheessa kyllä nyt, että mä en tiedä, että miten. Niinku tää menee aina, mä huomaan, että mulla on semmosia kausia, että mulla on niinku semmosia ryhmiä, että ne tulee semmosissa ryhmissä ne hyvät. Ja sit niissä on aina joku semmonen alku ja sit semmonen niinku tietynlainen loppupiste, missä mun pitäisi silleen niinku vaan yrittää jotain niinku tavallaan tehdä asiat vähän eri tavalla. Mut ylipäätänsä mä ajattelen, että mä oon testannut erilaisia tyylejä. Ja mä tiedän, että se tyyli, millä mä eniten oon tehnyt tavallaan toi, niin kuin mä just selitin, että niinku, et silleen, että synkkä ja sit niinku vitu pimeä ja sit niinku silleen, että siinä on semmoista tietynlaista terävyyttä ja sit se on lähinnä negatiivinen, niin mä vaan jostain syystä ajattelen, että nää on niinku mun parhaita niinku maalauksia. Ja sit mä oon miettinyt sitä, että no, et kuka haluu sit niinku sellasen tollasen maalauksen, joka on tollanen niinku, niin sit siinä tulee semmonen just fiilis, että okei, että
että pitääkö näitä olla sitten niin kuin mä oon miettinyt sitä, että no okei, teknisesti mä voisin kehittyä aika paljonkin vielä, mä oon niin alussa tässä hommassa, että mun pitää kehittyä aika paljon tässä. Sen takia mä oon yrittänyt keskittyä, niin kuin viime viikon mä keskityin kokonaan siihen, että mä maalasin esittäviä juttuja ja sitten mä piirsin esittäviä juttuja lähes koko viikon. Ja sitten mä maalasin jonkun verran jotain abstraktioita kanssa. Niin, mitä mä niinku yritän tässä vaiheessa niinku saada aikaiseksi, niin on ehkä se, että mä saan sen tyylin silleen kohilleen, kun mun mielestä toi tyyli, jolla mä tein, niin oli just tyyli, joka on niinku tavallaan mun tyyli, mut sit mä testasin vähän muita juttuja tossa. Ja mä huomasin sen, että esimerkiksi kun mä maalasin pari taulua ja kuuntelin jotain räppiä, niin mä huomasin sen, että siveltimen verot, joita siitä tulee, niin on niin kuin liian periaatteessa, sanotaan, että lapsellisia, niin kuin liian, niissä on liikaa massaa tavallaan, niissä on liikaa silleen massaa. Että se, että miksi mä oon tykännyt tosta black metal -genrestä, niin on se, että se on niin terävää hommaa, että se niin kuin se viiva ja muu, se jälki, mitä siitä tulee, niin on tavallaan tasapainosta. Se, mitä mä hain takaa. Tää on se, mitä mä hain tästä takaa. Että siinä ei ole semmoista niin kuin semmoista. Ja mä tykkään tosta jutusta tavallaan. Mutta sitten, että niinku, et onks tää se juttu, kun mä ajattelen silleen, että taiteessa se niinku se tavallaan sisältö ja se tyyli, niin on niin linkissä toisiinsa, tästä voisi melkein tehdä kokonaisen videon, että toista on vaikea toteuttaa ilman toista. Että se on semmoinen juttu, mistä mä voisin tehdä kokonaisen video. Nämä on ollut tämmöisiä hankaluuksia tässä, eli mulla se oma tyyli on ollut vähän hukassa. Mä oon yrittänyt etsiä vähän jotain muut tapaa niin kuin periaatteessa maalata. Ja mä oon yrittänyt saada jotain ehkä viestiä siihen maalaukseen. Mut sit toisaalta mä oon miettinyt sitä, että onko se kuitenkaan se, joka on se pääasia. Kun mä sit oon selittänyt täällä näissä mun videoissa paljon asioita, niin mä oon miettinyt sitä, että pystyisinkö mä selittämään näitä asioita silleen niin kuin maalauksen kautta. Niin joo, niin kuin mun mielestä niissä on paljon sellaista, jonka niin kuin pystyy periaatteessa, jos vaan niin kuin näkisi, niin kyllä ne pystyisi näkemään nämä mun viestit näissä maalauksissa kanssa, mutta ei ehkä niin selvästi kuin sit, mitä mä ehkä niin kuin tavoittelisin. Sitten mä oon miettinyt sitä, että kun mulle se kriteeri on mikä on, niin on se, että jos mulle tulee semmoinen fiilis, että joo, että tätä mä haluan pitää silleen niin kuin esillä, tätä työtä, niin silloin siinä on jotain hyvää. silloin siinä on jotain hyvää. Ja tää on niin kuin se kriteeri, mikä mulla on tavallaan niin kuin ollut. Ja mä oon huomannut sen, että se tulee siinä yleensä siinä maalaamiseen, ihan siinä kun se on valmis. Niin mä tunnen se jo siinä vaiheessa, että tää on sellainen työ, että tää on killeri. Mut sitten joissakin sitä ei vaan sit tuu, niinku nois kankais, niin ehkä ikinä sitten. Tai niinku joissakin, niinku just mä puhuin tosta paskavääkylästä jossain vaiheessa, niin paskavääkylässä meni niinku ihan helposti yli 20 tuntia. Niinku sen takia, että mä vaan lisäsin asioita, ja sit loppujen lopuksi lopputulos oli hirveän yksinkertainen, ja joskus se menee tälleen, että
tää sit toinen asia, mikä mun pitää sanoa, niin mä oon viime aikoina tehnyt aika pieniä maalauksia. Mulla on nyt semmosia 70-60 senttisiä kankaita tulos kolme, ja sit on vähän tommosia isompia ja sit on semmosia pienempiä kans. Mä nyt yritän tollasia kokoa vähän testailla. Joo, ylipäätänsä. Se mitä mä haluan tästä tavallaan niinku selittää ehkä syvällisesti, niin on just se tyylin ja sit se sisällön niinku se niinku linkki toisiinsa. Että miten on just niinku käytännössä niinku mahdotonta maalata jollain tyylillä jotain, joka olisi sisällöllisesti jotain muuta. Mä haluan selittää tästä kokonaisen videon, mutta kiitos, että katsoitte.